jalkapallossa pelataan aina se 90 minuuttia ja se toinen puoliaika niin kuin oli niin kuin vielä mahdollista korjata tilanne, että vaikka puoliajalla tilanne oli 0-2, niin ei se nyt vielä niin kuin jalkapallossa toivoton tilanne ole. Ja sitten tietysti toisella puoliajalla yritettiin laittaa kaikki peliin, mitä löytyy, ja saada tasoihin ja mennä ohikin, mutta että valitettavasti siinä ei onnistuttu. Mutta että totta kai, niin kuin jos katsoo ensimmäisen puoliajan peliä, niin se ei valitettavasti näyttänyt juurikaan siltä SJK:lta, miten me on harjoiteltu, mikä meidän pelisuunnitelma oli tässä matsissa, niin ensimmäinen puoliaika oli hyvin, hyvin kaukana valitettavasti siitä, mikä meidän tavoite oli. Ja totta kai varmasti tästä syystä niin kuin osittain niin Honka pääsi kahden maalin karkumatkalle siitä, että eihän meidän peli niin kuin pyörinyt ollenkaan niin, mikä niin kuin tavoite ja ajatus oli. Ja pallon liikuttelu oli aivan liian hidasta. Me tehtiin vähän pallottomat, teki vääriä valintoja niin kuin liikkumisessa pelattavaksi, ja me oltiin täysin niin kuin tietyllä tavalla vähän niin kuin epätasapainoisia siinä ensimmäisellä puoliajalla, että pelaajat hakeutui samoille alueille vähän niin kuin pelattaviksi, ja me oltiin hyvin haavoittuvia siinä tilanteessa, kun me niin kuin menetettiin palloa, ja me oltiin niin kuin myös hyökätessä pallollisena, niin meidän tasapaino oli niin kuin, ja se johtui hyvin pitkälti siitä, että meillä pallottomat liikkui niin kuin kyllä tänään niin kuin huonosti. Tietty jännitys kuuluu siihen, kun pelataan ja ensimmäisiin matseihin, mutta että kyllä mä nyt se olisi pitänyt pystyä niin kuin handlaamaan. Toisella puolella niin kun mä näin sen petrauksen niin kun meidän tekemisessä, että me niin kun aidosti heittäydyttiin siihen peliin. Sitä ruvettiin niin kun jaakaamaan sitä, että kavennetaan, tasoitetaan, koska ensimmäisellä puolella niin kun, totta kai kun meidän etäisyydet oli niin kun pielessä, meidän pressipelissä esimerkiksi, niin ei meillä ollut niin kun aggressiivisuuttakaan meidän pelaamisessa. Me ei ollenkaan saatu niin kun Hongan kenttäpuolella niin paljon riistoja, mikä meidän tavoite oli, koska me mentiin eteenpäin kiinni, ei tarpeeksi aktiivisesti mun mielestä ensimmäisellä puolella, me oltiin liian passiivisia, ja sitten kun me mentiin, meidän hyökkäjät aloitti pressin, niin niiltä puuttui tuki, meidän keskikenttä jäi liian kauas, ja meidän etäisyydet kasvoi niin isoksi, että Honka pystyi pelaamaan meidän pressin läpi, ja siinä ei ollut riittävää niin kuin yhtenäisyyttä ja aggressiivisuutta ensimmäisellä puolella. Toisella puolella niin me oltiin aggressiivisempia, me oltiin iholla kiinni paremmin, ja saatiin niitä riistoja siellä joitain, mutta että totta kai se on haastavaa, kun vastustaja vetäytyy vahvasti ja suojelee johtoasemaa, niin ei se helppoa, mutta silti edelleen toisesta puolesta on pakko sanoa se, että kyllä meiltä olisi pitänyt löytyä kylmäpäisyyttä myös niin kuin enemmän syötellä palloa. Nyt me ruvettiin niin kuin hieman liikaa hätäilemään siinä taka-ajoasemassa, ja pelin loppua kohti niin siellä tuli niin kuin vähän liian hätäisiä niin kuin tällaisia potkuja jonnekin vaan, että me laitettiin kaksi hyökkääjää ylös, Hampo ja Totti yhtä aikaa, ja tavoitteena oli, että me oltaisiin saatu niin kuin palloa boksiin laidoista vähän syvemmältä siinä vaiheessa, mutta ei me taidettu saada niin kuin juurikaan keskityksiä siinä vaiheessa, kun Hampo ja Totti oli yhtä aikaa kentällä, ja ei se silloin ole niin kuin hirveän hyvin niin kuin suoriuduttu. Se jäi vähän puskemassa. Kyllä. Meni puskeminen on hyvä sana, se meni liikaa puskemassa. Kappi oli toinen meidän päätavoitteista. Se on kerrasta poikki. Nyt se on menetetty sauma. Nyt niin kuin nuollaan haavat. Tullaan pelaajien kanssa huomenna yhteen. Käydään tää niin kuin tosi iso pettymys. Käydään läpi. Ja muistutetaan itseämme sekä valmennus että pelaajisto, että meidän kyvyt ja taidot ei ole hävinnyt mihinkään. Meidän pitää vaan niin kuin palata niin kuin omiin perusasioihin, missä me ollaan hyviä. Ja mä oon aivan varma siitä, että me nähdään toisen näköinen SJK viikon päästä sarjavauksessa.